узнать все их секреты. Итак, что же такое приставка? Miksi on tärkeää opettaa venäjää? No kyllä se on todella tärkeää. Ensinnäkin se on meidän äidinkieli. Toiseksi se on kulttuuri. Opiskellaan kirjanoppi, kulttuuria ja kirjallisuutta. Ja lapset kyllä tykkäävät. Mitä on hauskinta venäjän kielen opiskelemisessa? Siinä on hauskinta, koska meillä on joskus tosi kivat tehtävät ja ihan muuta kivaa. Me joskus pelataan jotain pelejä venäjän kielellä. No koska tällä luokassa on kaveria ja hyvä opettaja. Ei fasta näin sydän. Ei fasta minä sanoa. Nuor? Joo, minun mielestä on tärkeää opiskella kotikieltä, koska se on ajattelukieli, että lapset ainakin, ja kotikieli, niin puhuu koko ajan sitä kieltä kotona, vaikka se on vähän erilaista sitä kotikieliä, kun tuo standardi arabien kieli, se on vähän erilaista, mutta suuri osa on ihan samanlaista. Miten sinä tykkäät arabian tunnista? Ja opiskellaan. Miksi on teidän mielestä tärkeää opiskella arabiaa? Arabian opiskelu on tärkeää, koska se on meidän äidinkieli ja se on meidän ajatuskieli. Ja se on tärkeää siinä, että oppii myös lukemaan omaa äidinkielensä. Lapset itse haluavat tehdä kirjoja. Eli se oli aika iso projekti. Se oli tosi mielenkiintoista. Miralla se oli runokirja, kaikilla muualla oli kertomuskirja.